Kyllä se herättää hyvin fiiliksi, ilman muuta. Hienoa, että hienosti on pärjännyt, kyllä jatkat sieltä, ei sen puolella. Vuodesta toiseen. Ei, mä en kommentoi, kun Liverpool hävisi lauantain. Mua harmittaa niin paljon lauantainen tulos. Hyvät fiilikset, hieno homma. Paras jääkiekko mä oon ikinä. Viimeisen 4 vuoden otannolla. No, aika hyvä. Hieno juttu ja... No mikki! Anna nyt tulla! Onnittelut Leijonille ja onhan se hieno asia koko meidän suomalaisten puolesta. No meillä virassa... Hyviä fiiliksiä se herättää. Itse joudui laittaa telkkarin kiinni, kun täytyy tulla raataa tän Karhuhalliin, kun tiesi, että jos 3-3 tilanteen jälkeen kattoo vielä peliin, nukahtaminen menee siihen 3. Mulla oli tulospiilo aamuun saakka. Maanantai-aamu käynnistyi sitten varsin mukavasti. Maanantai-aamu käynnistyi varsin mukavasti. Tampereen uusi jäähalli. Toi mestaruus. Kyllä Suomi, sen mitä mä näin, niin kyllä Suomi ansaitti mestaruuden, vaikka se finaali olikin tapahtumarikas. On se hieno asia. Hienoa kotikisat. Kotikisat. Pikku lisämausta siihen. Lähän toi nätti. Oliko tänään hieno lähteä treeneihin? Saiko vähän lisää virtaa? No totta kai sit sai vähän jotain pientä lisäpuusta. Joo, kyllä ne aika eläimiä siellä kentällä oli. Joo, olis se hieno pääsi itekin joskus sinne pelaamaan. Sillä sai lisämotivaatio reenaamiseen. Kyllä. Hieno juttu, hei. Nyt voi lähteä torille. Se on kova juttu voittaa olympiakulta maailmasta samalle vuonna. Mä lähden. Me ollaan mestareita. Suomi on mestareita. Voidaan puhua ehkä jopa. Tai ei. Hyvät on fiilikset tietysti lämmittää, että Suomi voittaa, mutta ei pysty nauttimaan niin paljon kuin Liverpool hävisi. Lauantainen tappio vieläkin kirveltään, mutta kyllä voitto ja mestaruus on mestaruus ja se tuntuu aina varmaan hyvältä, mutta Liverpoolin häviö se kalvaa mieltä.